on niin vaarallisia. Virmanin väliin nostan heti. Mihin suuntaan? Joo. Että nyt se koulaa. Mä lähdin vielä lonkaan sisäkirjoittaa. Niin se on vitun ikävää. Jos sä mustit vastaan. Niin heti kun sä annat sun jopa lähtee kääntyy. Ei oo mitään painetta enää ollenkaan. Mutta tietenkin se on mitä mä haluan. Kun se on pakko antaa, siis kaveri saa ottaa. Se ei ole aina kääntyy. Oh no! Jep. En mä niin lähtekään missään vaiheessa mihinkään. Et meni ihan rauhassa katsoa, kun tärkeintä siinä, että sinun pystyy oikeasti kenttää. Että ottaa aina tilanteen silleen, että menee niin oikein, mutta ei riittävää itseasiaa tavallaan. Että niin ehtii ymmärtämään. Ja myös se, että se on väärää suuntaan. Niin silloin siinä on niin semmoinen, että sä ei huomaamaan, että sä menit väärää suuntaan. Ja kyllä sulla tulee se muistiaari sitten. Joo. Kaikista tärkeintä. Sen voi saa yrittää. Haluavat, missä oikeasti vitun pitkään painaa. Se voi mennä tosi kovaa, jos kumminkin niin ja kumminkin ehtii ymmärtämään nopeastikin. Mitä tapahtuu? Nyt kun on vähänkään vähemmän aikaa painottaa, niin tosi tärkeää, että sen verran hidastaa niihin lähtöihin. Kaikkia osseiden hakuja ja muuta. Joo, kyllä. Se on niin mahdollisimman Natko on ongelma. Tää on ongelma. Kyllä on ihan täällä. Joo, kyllä mä jostain oikein saan toi hippi tuplahuukki. Superkeikka selkeä. Joo, ei mulla. Not today. Ei mulla koskaan, mutta jollekin varmasti joskin. Sä vanhenet vähän nopeammin kuin mä. En usko. Ees 80-vuotiaana kukaan ei hyppää mun selkään tuplahuukeilla. Saa niin mitään. Se on niinku sinä pidät rajan. Joo, ehkä se on vähän ulkopistittämä. Aina haasta kokeilla. Joo. Ainoa tapa oppia on kokeilla juttuja ja oppia. Mutta ne tekee ne joku vaan toistuu asioita. Ota mitään se, että aikaisemmin tiedä, miten sillä oli hyvää, miten sä voit saada toimia. Joo, kyllä. Vaan tehdään roikitaan vaan aina aikaa. Joo. Mutta kun me roikitaan, niin me aina tiedetään. Katsotaan se, että mikä siellä tapahtuu, mikä se tilanne on. Tällä tauon jälkeen huomaa, että on ihan paikalliseen. Joo, kun se hengittää. Ulottaa 50 enemmän. Ja mä nyt siihen kenenkin kuntohjelma menee tähän joukoon. Sulla on sitä, että mekaaninen sattuu vähän huonoa. Ja sen vaikutus on aika iso siinä elämään. Vähän tällainen uskaltaa isompana. Ottaa isompana riskin. Jalka on jumalaa. Matriksi. Ei! Nostamalla ylöspäin. Kämmenellä kiinni, nosta ylös, noin. Sitten sillä koukkauksella. Sillä koukkauksella se koukkuutti. Ja nyt menee vähän isomman oikeuden. Miten niin?